STS aloitti Jyväskylässä vahvasti. Ari Vuori katkaisee, syöttää. Ja Kimmo Rintanen tekee 1-0 TPS:lle, kun ensimmäistä erää on pelattu 1,5 minuuttia. 5 minuuttia tästä. Kaksikko Fandul Summanen tekee esityön ja Petteri Nummelin lataa 2-0 TPS:lle. Maalin voi ottaa osaltaan kontolleen Jypin maalivahti Ari-Pekka Siekkinen. Ensimmäisen erän lopulla TPS lisää Jypin epätoivoa. Asialla Saku Koivu, tilanne jo 3-0. Ja TPS-myllytys jatkuu. Vyacheslav Fandul purjehtii. 4-0, maali on selvä ja Jypin tilanne alkaa näyttää todella epätoivoiselta. Toiseen erään TPS jäädytti pelin ja hyvät tilanteet olivat harvassa. Erään lopulla iskee jälleen Saku Koivu. 5-0 TPS:lle. Kolmannessa erässä Jypp pääsi ajoittain painamaan pelin TPS-maalille, mutta kun TPS:n Koivu ja Grönman tekivät maalin mieheen, oli kolmannen erän puolessa välissä ottelu 7-0 TPS:lle. TPS teki vielä yhden maalin ja meni välieriin voitoin 3-1, kuten myös Lukko.